Liigaottelu Jukurit Sport päätyi hetki sitten Ikiomaarenalla 0-3 lopputuloksen Lumme Energian valmentajan haastattelussa Juuso Haal oli jokin. Aloitetaan Juuso vierasjoukkueen miettelemään. No me ollaan tosi tyytyväisiä, että saatiin voitto aikaiseksi. Meillä on ollut peli aika hyvin linjassa, tulos on vähän kiertänyt. Me aloitettiin suunnitelmien mukaan. Ensimmäinen erä oli oikeastaan semmoinen niin kuin haluttiin. Tapahtui semmoisia asioita, mitä oli mietitty, että Jukurit ei pääsisi meitä hirveästi paineistaa siinä. Se meni tosi hyvin. Toinen erä aika lailla hallinnat vaihteli siinä. Molemmilla oli hyviä hetkiä. Jukurit pääsi enemmän ja enemmän peliin mukaan. Kolmas erä oli sitten enempi puolustustaistelua meille. Jukurit pääsi hyökkää paljon enemmän kuin me, mutta sitten mikä meillä on vähän sakannut tässä viime aikoina, erikoistilanne pelaaminen niin molempiin suuntiin, niin se sitten takasi sen, että pystyttiin se puolustustaistelu, hyvä maalivahtipeli ohellaan sitten kääntää toi peli itsellemme. No ainakin heti ottelun alussa ilmoitettu olevan paikalla. Niin, no joo, no tietysti ei sitä aina mieti, että ekan vaihtoon tehdään maali, mutta se nyt sattu virheen kautta tulee, mutta ensimmäisen erän kokonaisuus oli hyvä. Mutta täytyy sanoa kyllä, että pani Jukurit meidät todella ahtaalle, että ne on taas kerran koottu hyvä joukkue ja tulee varmasti menemään pitkälle myös tänä vuonna. Minkälainen retki teillä on ollut IFK, Kalpa ja tänään täällä viimeinen ottelu Mikkelissä? No kova retki on ollut, että tiistaina puolen päivän aikaa lähdettiin ja tässä reissailtu ees taas, pari yötä oltu täällä ja välillä Kuopiossa ja kovia pelejä. Esimerkiksi eilinen oli tosi kova peli ja sitten kun tietää, että ne 9 aikaa loppuun, niin aika myöhään oltiin sitten täällä. Ja ehkä se näkyy myös tuossa kolmannessa erässä, mutta en mä laita sitä nyt pelkästään sen piikkiin, että olihan siinä myös kotijoukkojen hyvyyttä. Tuloksellisesti teillä aika lailla made in Sweden. Niin, no se tulos seuraa pitkässä juoksussa sitä pelillistä tekemistä. Että enemmänkin voisi olla pisteitä, mutta katsotaan ne sitten, kun 60 peliä on pelattu, että mikä on kenenkin tulos. No tietysti Pappi Hovinen pitää ottaa ylös. No ei, ota kireitä pelejä, ilman maalivahtipelejä, niin ei kireistä peleistä oteta voittoja. Kiitos Juuso. OJ, minkälaiset ajatukset äsken nähdystä pelistä? No ensin onnittelut Sportille voitosta. Mun mielestä se eka vaihto, tietysti siihen tuli virhe ja muuta, mutta mun mielestä tänään ei yllättänyt yhtään mitään. Kuten tuossa kollega sanoi, niin Sportti on aloittanut tämän kauden erittäin hyvin ja kyllä me tiedettiin ihan tarkalleen, että mikä meillä on vastassa ja nimenomaan se ensimmäisen maalin merkitys korostuu tällaista hyvin organisoitua joukkuetta vastaan, joka nimenomaan pelaa tuloksesta joka ilta ja on erittäin puolustushalukas joukkue ja muuta. Että se eka maalin merkitys korostuu siinä, että paha lähtee heti, oikeastaan ottelu alkaa uudestaan sitten siitä heti eka vaihdon tai 9 sekunnin jälkeen. Tiedettiin, että siellä on muuri vastassa. Tiedettiin, että ne puolustaa erittäin kovaa sitä keskustaa siellä niiden puolustusalueella. Ja kyllä me saatiin tänään ihan tarpeeksi paikkoja. Mä oon ihan tyytyväinen meidän peli-ilmeeseen ja tietysti ylivoima pelaaminen, siinä oli paikkaa ja erikoistilanne pelaaminen. Me hävittiin tasakentällisin, niin jos sä et tee maaleja, niin et voi voittaa. Meillä oli ihan tarpeeksi paikkoja, laatupaikkoja. Ja tuli kaveri maalivahti pelasi hyvin niissä ja kyllä niin kuin, että sinne keskustaan on vaikea päästä, mutta meillä oli tarpeeksi luotuja paikkoja. Että meidän laskujen mukaan yli 10 laatupaikkaa, niin kyllä niistä pitäisi yksi saada survottua ja muuta. Mutta niin kuin, pelin juoni oli just sellainen, mitä ajateltiin, että varmasti meni Sportin käsikirjoituksen mukaan siinä mielessä, että he sai sen eka maali ja pystyvät sen jälkeen puolustamaan ja saivat nimenomaan siitä, sitä kautta myös sitä virtaa, että heillä nimenomaan on ollut kovaa. Me nähtiin nämä kaverit täällä torstaina, taisivat jo pyöriä täällä Mikkelissä, niin tiedettiin, että heille kanssa kolmas peli ja siellä on kovilla minuuteilla nämä heidän top 4 pakit ja muuta, että kyllä me sinne pakkien taustaan pyrittiin laittaa sitä kiekkoa ja yrittää väsyttää. Mutta hyvin jaksovat ja ihan ansaittu voitto Sportille, turha tässä sen enempää selitellä. Niin, jos nollaa kotijoukkoja, niin ei siinä voi paljon vastustajaa moittia. No ei siinä, että jos nolla teet, niin on silloin kyllä mahdollisuus vielä voittaa peli, että jos päättyy 0-0 varsinaisella, niin ja jatkoaikakin 0-0, niin sitten voit rankeilla voittaa, mutta erittäin vaikea on nollaa maalilla voittaa. No hei, nyt käännetään hetkeksi liigasivuun ja katse tuo tiistai CHL
raha tulee tänne, niin onko minkälaisia ajatuksia nyt sitä kohti? No kyllä, me halutaan jatkoon mennä, että totta kai tämä on iso peli ja meillä on 2 ottelupalloa niin sanotusti, että 1 voitto riittää meille jatkopaikkaan noista peleistä ja kyllä me lyödään kaikki peliin täällä tiistaina, että sitten saadaan reilun viikon päästä tämä luokkaretki Praha. Että kyllä tähtäimessä on voitto. No niin, ei muuta kuin sitä kohti. Kiitos Juuso ja kiitos Sport ja kiitos tästä illasta. No kiitos.